Oikein loistavaa päivää kaikille. Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään ollaan tämmöisen reaktiovideon parissa. Katsotaan miltä FIFA on näyttänyt 5 vuotta sitten. Eli missä pelaajat on ollut 5 vuotta sitten, että mitä reitingin ne on ollut ja missä jengissä pelannut. Niin lähdetään tästä video pyörimään ja lähdetään katsoa. Siellä on Kolomuani ollut 64 reitingin pelannut jossain Ligue 1:ssä. Ja nykyään sitten niin 84. Sitten on Lisandro Martinez. Joo, kyllä on. Siihenkin tullut kivasti upgrade. Sitten on Romelu Lukaku. Vähän on miinus tullut, mutta no, ikäänkin on kyllä tullut se 5 vuotta, niin kyllä se ihan ymmärtää tuossa 30 kohdalla, että aika alamäke on mennyt Lukakullakin tässä. Joo, siinä on tosiaan Suomeen niin noussut 14 ratingia tuossa noin. Meillä on Ranskan ykkösessä tuolla jossakin ihmejengissä ja nykyään pelaa sitten Rellussa. Grimaldo. Ei ole paljon ratingia noussut, mutta tällä kaudella on ollut aivan loistava Leverkusenin kanssa, ja Leverkusen siellä kuitenkin on voittamassa tällä hetkellä Bundesligaa, niin aika loistava kausi kyllä, ja onko sitten Reece James siinä seuraavaksi, niin sitten on Madison. Upeata nousua on tullut sieltä Leicesterin ajoilta, nyt kun Spursissa pelaa. Gabriel Martinelli, 17-vuotiaan 63 overalli, plus 21 tullut, että tässä on ihan kiva, että näkee, missä jengi on pelannutkin silloin aikanaan, niin Thomas Müller, ei ole paljon miinus tullut, oli jotenkin, että olisi tullut enemmän, mutta se taisi olla tuossa pari fiffaa, sitten 87 kuitenkin, että juu. Hakimi pelannut vielä Dorres 20-vuotiaana, aika Hakimikin on 25 kuitenkin nykyään, mutta nykyään 84 overalli, joo. Rafael Varane pelannut Rellussa vielä tolloin ja miinus ykkönen tullut 5 vuoden aikana, niin se on aika hyvin kyllä, että kuitenkin ikä on sen verta. Parti ei vaan niinku parantunut iän myötä. Se on kyllä loistava nähdä. En edes muista, että Sotikos pelannut. Ehkä muistin, mutta ei ainakaan herättänyt mitään kelloa. Berardikin pelannut loistavasti nyt viimeiset 3 kautta. Sitten on Di Lorenzo. Tuolta, onko toi nyt Empoli? Niin siirtynyt Napoliin ja plus 16 overallin. 6 rating on ollut 5 vuotta sitten, ja juu. Bastoni pelannut Parmassa 2019, silloin kun se oli vielä Serie A:ssa, ja nyt nykyään sitten tuolla painelee. Theo Hernandez vielä Real Madridissa, ja nykyään sitten Milanissa. Aika loistavaa. Immobile, iki Lazio pelaaja kyllä, ja sieltä on vähän miinus tullut nyt viime vuosina, mutta sille ei voi ikävä kyllä mitään, kun ikää tulee. Keylor Navaski. Ei ole pari vuoteen nyt enää ollut mikään hirveän hyvä maalivahti. Virgil tullut, mutta aika kiva, plus 25 overallia. Kölnissä tosiaan pelannut aikaisemmin. Ja en mä tiedä, onko nuo statsit noussut overallin mukana, mutta Kevin Trapp vielä PSG:ssä. Nykyään Frankfurtissa oli ihan hyviä kausia tuossa pari kautta. Ja Goretzka edelleen Bayern Münchenissä pelittelee, niin kuin 5 vuotta sittenkin. Ja samoin Koeman, molemmilla tullut uppia hyvin jo. Siellä menee kyllä Bayernin, no ihan ok. Kunhan ei vaan voita tuota Bundesligaa, että toivotaan, että se menee Leverkusenille. Siinä on sitten Bono. Plus 8 overallia. Meillä on osa ihmeellä liigajengi, se nykyään pelaa Al-Hilalissa. Sitten Laporte on vielä 5 vuotta sitten ranskalainen, pelannut Cityssä, nykyään espanjalainen ja pelaa Al-Nasrissa. Sitten on Junnu Rodrigo. Oho, Rüdiger. Mitäs sieltä? Rüdiger plus 4 Chelsea, joista oli 8-7 vielä viime pelissä, mutta nyt otti vähän downgradea, kun ei ihan sujunut Rellussa, mutta loistavaa. Nousu on tullut siitäkin, vaikka ikää on tullut. David Alaba pysynyt samassa, mutta vaihtunut pelipaikka toppariksi ja oppinut vähän puolustamaan enemmän. Iago Aspas, edelleen sama rating, on ollut aika monta FIFA ja 85. Tunnetaan kyllä 85-osista hyvää fodderia kuitenkin johonkin pikku SBC-hiin. Akuni on ottanut plus Fessen näköjään iän myötä. 27-vuotiaana oli vielä 80 rating. Jules Gudet, 20-vuotiaana on ollut aika nihkeä, mutta nykyään kyllä Barsas ihan hyvin pelailee. Sitten Onana, joka ei ole pelannut niin hirveän hyvin tuolla Manchester Unitedissa, että juu. John Stones. Pacea tullut aika vähän lisää, mutta muuten ihan ok. Upit aika pienet. Silleen, että 82 on ollut kuitenkin 5 vuotta sitten, niin 85 on aika silleen pieni kuitenkin loppujen lopuksi toho. Sitten on Rashford. Plus 4, mutta Rashfordikin on tommonen pelaaja, että kun se on vähän silleen, että joka toinen vuosi se on 85 ja joka toinen vuosi se on joku 81, niin se on vähän silleen ristiriitasta.
ristiriitasta. Trippier pelannut Spursissa 5 vuotta sitten. Tota mä en tiennytkään, mutta tässä oppii jotain uutta kuitenkin. Newcastle pelaa nykyään. Pace on tippunut muutosta, sit on kyllä parantunut, että... Joo. Raiskin vaihtanut siitä kansalaisuutta Irlantiin ja nykyään tosiaan Arsenalissa pelittelee, niin loistava keskikenttä kyllä ollut siellä, mutta silläkin on ikää jonkun verran. Diego Jota siellä Wolvesista siirtynyt pooliin. Joo, joo. Grealish +9, toi on aika kova kyllä. Grealishilla oli ihan hyvä kausi tuossa viime vuonna kuitenkin tuolla Cityssä. Emi Martinez pelannut Arsenalissa 5 vuotta sitten. Ja nyt te on World Cup-voittaja ja pelannut Aston Villan kanssa loistavasti tällä kaudella. Foden niinkä ottanut ihan kivat upgradeit sieltä, toisin kuin Dybala, joka on ottanut miinusta. Toki ensi vuonna varmaan tulee vielä vähän lisää miinusta. Varmaan joku kasinallinen voisi olla ensi viivassa, mutta Chesney on ollut aika tasainen suorittaja viime vuosina, että on ollut 7 lappua ainakin FIFAssa. Ja... Kvaratskhelia, ja nykyään se on Kvaratskhelia. Mutta joo, Kvaratskhelia tarina on kyllä aika upea. Tai no, Kvaradona, miten haluan sanoa, Barellakin ottanut +10, aika kiva. Sitten on Rafa Leao, joka tosiaan Lilles pelaillut tossa noin, ja nykyään sitten Milanissa pelannut jo aika monta kautta todella loistavasti. Usmane Dembele, joka oli Barcelona floppi, ja sitten kun siirtyi PSG, niin heti tuli FIFA-korttiinkin +3 reitingiä lisää, niin aika outoa. Onko tässä isoin upgrade FIFAsta, tai näistä korteista? +38 Musialalta, 15-vuotiaan Chelseassa englantilaisena, ja nykyään Münchenissä saksalaisen 86 overall. De Ligt hidastunut, mutta muuten on kyllä ihan huipputoppari nykyään. Pelaa Bayernissa ja vissiin siirtohuhuissa tällä hetkellä ehkä Arsenalin lähössä, mutta Al-Ahliin siirtynyt Mahrez ottanut +1 siitä ja Milinkovic-Savic ikään +1 ja MKS pelannut ollut aika loistavasti tässä viime vuodet. Nyt vähän ikävää, että siirtyy Saudi-Arabiaan. Mane tosiaan samoissa reitingeissä vielä. Oli 89 tossa jossain jonain vuonna, mutta nykyään 86 enää, kun siirtyi Saudeihin niin kuin Kanttikin, että miinusta on tullut. Parehe on vieläkin samassa ja vielä osaa syöttää. Hidas on kuin mikä, mutta on nopeutunut sentään vähän se 5. vuodessa. Sitten on meidän Gündogan, joka voitti tripla viime kaudella ja sitten siirtyi Barcelonaan. Barcelonassa on mennyt ihan okosti pelit. Sitten on mun ehkä lempipelaaja Barcelonassa tällä hetkellä. Et joo, ihan kiva +23 siitä, niin Las Palmas jäijä. Ja Jean Cancelo, siitä niin ikään Barcelonan pelaaja on. +5 overallia tullut Juventus-ajoista, silloin kun pääsi Ronaldon kanssa siellä. Sitten on tää King Sarpand, a.k.a. Ronald Araujo. Aika pikkukivat upgradeit kyllä tullut Araujolle. Ja me ei tässä maksettu, oliko se joku 2 miljoonaa, mitä Barcelona maksoi Araujosta ja nykyään maailman parhaimpia toppareita. Ja siinä on myös yksi maailman parhaimpia toppareita Porto-ajoilta. Ihan kiva spessukortti oli silloin, oliko FIFA 2021-2022. Sitten on Toni Kroos, tippunut 4 reitingiä, ai ai ai. Pace tippunut 16 5. vuodessa, mutta toki ymmärretään, kun ikä on se joku 33 vuotta, niin kyllä se tippuu. Onko tossa iässä nyt joku virhe? 5 vuotta sitten ollut 21-vuotias, nykyään 22. No, annetaan sinne olla, mutta siis +21 reitingiin tullut Arsenalin pelannut silloin vielä, mutta ja siinä on Juventus Ronaldo. -8. Siis kattokaa nämä statsit. 99, 38, 91, 97. Sitten 77, 88, 75, 84. Siis kuka tää äijä on? Ihan pummi. Sitten Sandro Tonali pelannut Serie B:ssä 5 vuotta sitten. Ja nykyään on, no, lomalla futiksesta, kun sai pelikiellon, mutta Nkunku pelannut vielä PSG keskikentällä ja nykyään sitten on Chelseassa center forward kautta cam kautta ST, pystyy pelaamaan vähän mitä roolia vaan hyökkäyksessä ja Trent oppinut kyllä syöttämään niin kuin 5 vuodessa ja sitten on Bellingham +42, vielä isompi kuin se Musiala, eikö se ollut joku 38 tai jotain, mut ehkä tämän kauden paras pelaaja Bellinghami varmaankin ollut, niin ei kai siinä. Mike Maignan, Lilles pelannut vielä 5 vuotta sitten.
Lautaro Martinez. Upeasti ottanut kyllä tuota nousua. Ja Martineskin vasta 26-vuotias. Tuntuu, että sekin on ihan ikivanha, mutta 26, niin ei ole silloin vielä prime edessä. Ja tämä kausi onkin ollut aika hyvä kyllä Martinezilta. Siinä on vähän Donnarummaa ja Marquinhosia. Marquinhos on ollut kyllä ihan hyvä tässä viime vuosina. Saanut totyynkin FIFA 22 vai? Joo, ne on jarottanut miinusta sen jalkaleikkauksen takia, kun se hajosi. Ja Köbel pelannut tuolla noin Hoffenheimissa vai missä liian nykyään. Dorre avaus maalivahti aika hyvällä reitingillä. Ja De Jong ottanut siis plus 10 ajaksajoista ja Modric niin ikään ottanut miinus 4 niin kuin Toni Kroski. Ei vaan enää jaksa tuolla 38-vuotiaana oikein hirveän hyvin. Ödegaard on ottanut kyllä kivat upit siitä. Rellus tosiaan pelannut aikanaan ja nykyään Arsenali parhaimpia pelaajia, mutta silti miinuksella kuitenkin, kun oli sen 89 jossain kohtaa. Schumannkin oli ihan kivasti ottanut siinä. Samoin Kimi. Ihan ok 88 rating tos noin. Ja Jean Oblak, miinusta tullut. Mutta ollut sen 88-91 rating niin kuin viimeiset 5 vuotta kuitenkin silti, niin aika loistavaa. Ja Griezmannen miinus ykkönen, siinä on ollut vähän Barsas ja Tikos sähläämistä, mutta viime kausi oli kyllä Tikos hyvä ja tämä kausi on ollut loistava. Valverde sitten plus 15 aika sairasta. Bernardo Silva nopeutta on lähtenyt, mutta muuten kyllä parantunut äijä ja samoin Bruno. Aivan loistavasti pelannut Manus, tai no loistavasti ja loistavasti, mutta miten hyvin Manus voikaan pelata, niin se on pelannut. Kyllä Manu on niin tärkeimpiä pelaajia, Ederson on siitä ottanut hyvin plussaa. Casemirokin ottanut näköjään plussaa relluajoista, vaikka Manus ei nyt ole tää kausi ainakaan hirveän hyvin mennyt, et ei ole paljon peliaikaa saanut. Alisson on ottanut muiden veskojen tapaa aika hyvin plussaa. Ter Stegen on samassa reitingissä, joo. On käyty 90 ja on käyty 88. Ter Stegenkin aika tasapaksu veska ja ikävä Al Hilal Neymar. Ja toi PSG Neymarkin aika ikävä, et kyllä se ihan Barcelonassa olisi kanttinut pysyä, jos olisit halunnut voittaa Ballon d'Orin urallaan. Ruben Dias, plus 11. Ehdottomasti sitten varmaan yksi kulmakivi, miksi ne voitti Valioliigan ja triplan ylipäätään viime kaudella. Sitten päästään top 10 Salahin jälkeen, joka on ottanut plus 1, mutta VVD plus 4 siitä. Niin kuin ehkä Valioliigan paras toppari. En tiedä, ei kyllä historiassa, mutta no en tiedä. Vini ottanut plus 12. Tuo voisi kyllä skippaa tuossa. Levan Golazo. Aika samoissa reitingeissä mennään Levankaan. Ja en ottanut plus ykköstä, kun kaveri on painanut pikkusen maaleja tuolla Bayernissa. Ja Spurs on pelannut todella hyvin monta vuotta jo. Courtois samassa reitingissä edelleen. Benzema ottanut plussaa, mutta oli sekin parhaimmillaan 91 jopa. Voi Messi. Tää logo. Mulla on ikävä tätä. Argentiina, La Liga, Barcelona. Tää on ihan, nää on jotain ihme juttuja, nää MLS ja Miami. Mut 88 pace passing, 91 shooting, 96 dribbling versus miinus 8, miinus 4, plus 2, miinus 2, plus 1, plus 3. Aika nihkeet tähän toi on, mutta olisi kiva nähdä jotain 94 messejä, mutta eihän nykyään ole kuin 91 kultakortteikaan enää. Että spessulaput voi olla isompi reitingei ja niitä voi tulla paljon, niin juu. Mbappe on ollut 5 vuotta sitten jo 87. Mutta kun Mbappekin on jo 25-vuotias, sekin on kauhean vanha. Silleen, kun miettii. Erling Braut Haaland. 67 overall 5 vuotta sitten, nykyään maailman paras viimeistelijä varmaan Kanein jälkeen, niin juu. Mutta hei, kiitti, että katsoitte videoa. Pistäkää alas kommentti, haluatteko te lisää näitä Austari-videoihin reagoimista. Ja joo, ei kai siinä. Meikäläisessä puolessa on. Heipä hei.